Salmien kirjassa on iltaan ja yöhön liittyviä sanoja. Minä menen levolle ja nukahdan, sitten herään taas aamuun. Koko yön Herra suojelee minua. Vaviskaa siis, älkää syntiä tehkö. Miettikää tätä vielä, kun menette levolle. Olkaa ääneti Herran edessä. Rauhassa menen levolle ja nukahdan. Sinä, Herra, yksin olet minun suojani. Minä saan elää turvassa. Olen valittanut itseni uuvuksiin. Yöt kaiket on vuoteeni itkusta märkä. Leposiani kastunut kyynelistä. Minä kiitän Herraa, hän neuvoo minua. Yölläkin kuulen sisimmässäni hänen äänensä.